Hyvää huomenta. Pörssien maijailu huippulukemissa jatkuu. Jykevä nousu saa monet sijoittajat haukkaamaan happea, mutta tilastollisesti pitkät nousuputket itse asiassa ovat saaneet usein perään lisää nousukuukausia. Nousu ruokkii nousua, kuten sanotaan. Tässä LPL Researchin kasaamassa taulukossa näkyy, miten pörssin tuotot ovat lähespä aina olleet positiivisia seuraavan 12 kuukauden aikana, usean kuukaudenkin nousuputken jälkeen. Toki pörssi nousee muutenkin iso osan ajastaan, mutta kuitenkin. Pörssit rikkovat uusia ennätyksiä myös absoluuttisesti. Globaalisti kaikkien pörssiyhtiöiden yhteenlaskettu arvo on nyt $120 biljoonaa, eli 120 000 miljardia. Se on noin 140% koko maapallon bruttokansantuotteesta. Suomen BKT on dollareissa vajaa 300 miljardia, joten isoista arvoistaan tässä nyt puhutaan. Tätä mittaria kutsutaan ns. Warren Buffett-indikaattoriksi Warren Buffettin joskus todetessa, että hän vilkuilee tätä. Globaali velkakirjamarkkina on 120 biljoonan dollarin kokoinen vähän reilu, eli tätä menoa osakemarkkinasta on tulossa suurempi säästöjen dumppauspiste kuin velkakirjoista. Yksi etappi tämäkin. Puhutaan myöhemmin videolla pörssiyhtiöiden kannattavuudesta ja miten ne nykyään pystyvät kaapimaan isomman sivun BKTstä itselleen voittoina, joten tämä mittari ei välttämättä ole niin populistisen hälyttävä, mitä ensiksi ajattelisi. Inflaatio kiihtyy euroalueella 3% alustavien tietojen mukaan elokuussa. Frankfurtissa onkin äänet elvytyksen himmaamisen puolesta lisääntyneet. Sijoittajan on hyvä tiedostaa, että kahdella maailman suurimmalla keskuspankkialueella on pöydällä edessä paisuja inflaatiolukuja ja kasvava paine elvytyksen vähentämiseen. Ehkä joskus jopa korkojen nostoihinkin. Puhutaan tällä videolla syyskuusta. Kyllä, se on ollut useinkin osakkeille hyvin dramaattinen kuukausi. Katsotaan myös, miten varovaisin askelin sijoittajat lähtevät tähän syksyyn. Sitten tartutaan vuosia velloneeseen keskusteluun yritysten kannattavuudesta. Onko ennätyskorkeat voittomarginaalit kestäviä vai vajoaako ne takaisin ns. Normaalille totutulle tasolle? Tämä olisi sijoittajille katastrofaalista, sillä pörssikursseihin on ladattu odotuksia rajusta tulostasosta myös jatkossa. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit videolta jotain uutta ja viihdyit. Syyskuu tuo osakkeille synkin kuukausi. Viimeisen 20 vuoden aikana osakemarkkina SP 500-indeksillä mitattuna on laskenut keskimäärin prosentin syyskuussa, ollen eniten miinuksella näistä 4 kuukaudessa vuodessa, jolloin markkina keskimäärin pakittaa. Mediakin tietää tämän, joten nyt on lupa odottaa dramaattisia otsikoita jokaisen pienenkin rasahduksen kohdalla. Sijoittajan on hyvä tiedostaa tämä pörssin kausiluonteisuus, jos ei nyt ajoitusmielessä, niin ainakin osaa henkisesti varautua todennäköisiin tyrskyihin. Helsingin pörssissähän syyskuu on itse asiassa keskimäärin ollut snadisti plussalla viimeisen 20 vuoden ajan, mainittakoon. Varautumista puheen ollen sijoittajat ovat kohtuullisen varovaisia tällä hetkellä. Jos katsoo vain pörssiä yleisellä tasolla, niin tuntuu, että olemme keskellä euforis-parabolista rakettinousua. Kuitenkin monet varautuvat pomppuisempaan kyyntiin pörssissä. Esimerkiksi myyntioptioita, joilla voisi syötyä kurssilaskusta, on rohmuttu sakit täyteen viime aikoina. Monet treidaajat ja lyhyemmän aikavälin fiilistelijät katsovat osto- ja myyntioptioiden suhdetta päätelläkseen, kuinka pidättyväisiä muut sijoittajat ovat markkinalla. Kun yritin itse rakentaa tästä hienoa käppyrää, niin tässä näette lopputuloksen. Aikamoinen syliin kaatunut kurpitsakeitto, mitä visuaalisuuteen tulee, mutta silmämääräisen pseudotieteellisesti tästä voisi todeta, että kieltämättä usein nousu jatkuu, kun tämä indikoi sijoittajien olevan laskuun varautuneita. Kuten graafin aikajänteen alussa tämä näkyy, tämä olisi kyllä rohkaissut sijoittajaa hyvin aikaisiin ostoksille jo keväällä 2020. Toisaalta itsekin aloitin ostot jo helmikuussa, eikä se nyt jälkikäteen katsoen niin hassusti mennyt, joten mene ja tiedä. Yhtä kaikki, tämähän ei hälytä sijoittajan olevan mitään megavarovaisia kuitenkaan nyt. Viimeisenä nostettakoon, että yksityissijoittajan optiomania näyttää myös jäähtymisen merkkejä, joskin onhan tuokin edelleen aiempaa nähden koholla. Joko kaikki TikTok-treidaajat ovat jääneet eläkkeelle, heistä on tullut koko luokkaa isompia pelureita, tai sieltä on tullut sitten vähän odotettua enemmän lunta tupaan. Onko pörssiyhtiöiden kannattavuus kuplassa? Tämä kysymys nousee sijoittajan huulille tämän tästä, kun pörssiyhtiöt raportoivat alati parempaa kannattavuutta kvartaalista toiseen. Käsittääkseni elämme etenkin kehittyneissä talouksissa edelleen sekatalousmallissa, joka painottaa vapaita markkinoita ja kilpailua. Jos kapitalismi ja kilpailu toimii, ei teoriassa minkään yhtiön pitäisi pystyä tekemään yliluonnollisen korkeaa kannattavuutta pitkään, ennen kuin kilpailijat painavat hinnat alas. Jotkut sijoittajat odottavatkin NS-paluuta keskiarvoon, eli kannattavuuksien normalisoitumista niiden pitkän aikavälin keskiarvon tasolle. Tämä olisi katastrofi nykyiselle tulostasolle ja osakkeiden arvostuksillekin. Mutta käytäntö tuntuu puhuvan muuta.
Koronakriisin aikana tehtyjen säästöjen uskotaan tuovan pysyvää parantumista kannattavuuteen, ainakin mitä analyytikkojen ennusteisiin tulee. Mutta kannattavuusparannusilmiö on kestänyt jo paljon pidempään itse asiassa. Erityisesti ilmiöhän koskee Yhdysvaltoja. Tässä kuvaajassa näette Eurostoxx 600-indeksin sekä Yhdysvaltain S&P 500-indeksin liikevoittomarginaalin eli tuloksen ennen veroja ja korkomenoja. Kuten käppyrä kertoo, finanssikriisin jälkeen Yhdysvalloissa pörssiyhtiöiden marginaalit ovat ottaneet selkeän eron Eurooppaan ja käsittääkseni myös koko muuhunkin maailmaan. Samaa kieltä puhuu myös firmojen oman pääoman tuotto. Nopeastihan voisi ajatella, että Jenkeissä on niitä isoja tekkifirmoja kuten Google ja Facebook, jotka varmaan paisuttavat koko indeksin marginaaleja. Näiden sekä ylipäätään teknologiayhtiöiden yleensä kannattavuushan on ihan omaa luokkaansa sen pyöreässä päälle 20. Selitys ei kuitenkaan ole tyydyttävä, sillä kaikkien sektorien kannattavuus on kohentunut viime vuosina. Itse asiassa koko indeksin yhtiöiden kannattavuus on huipputasolla, vaikka nämä teknokörmyt eli FAANG-yhtiöt jättäisi pois tarkastelusta. Koko indeksin liikevoittomarginaali hipoo jo 13%. Vertailun vuoksi todettakoon, että Helsingin pörssin tyypillinen yhtiö pääsee meidän ennusteessa 8% liikevoittomarginaaliin. Tässä näette Inderesin 2021 ennusteen kaikkien meidän seuraamien firmojen EBIT-marginaalit. Niin ja naavia, siis mun käsittääkseni aika monella ennätystuloksi. Suljin finanssi- ja muut sijoitusyhtiöt pois, koska ne ovat omalaatuisia eläimiä ja niiden tulos syntyy hieman muuta kautta kuin myymällä tavaraa ja palveluita, eikä niiden kannattavuus välttämättä vertaudu hyvin muihin. Kannattavimmat yhtiöt ovat teknologiayhtiöitä kuten Tecnotree, Revenio, Qt tai vahvoja brändejä omaavia yhtiöitä kuten Harvia. Tällaisia yhtiöitä yhdistää vahva niche-osaaminen omalla tontilla, pääomakeveys ja syvät vallihaudat, mikä pitää kilpailijoita loitolla. Useimmat ovat skaalautuvia bisneksiä, sillä esimerkiksi softaa tai vaikka vaan Remedin tietokonepelejä voi myydä käytännössä loputtomasti ilman merkittäviä lisäkustannuksia. Niinpä kannattavuus on rakenteellisesti vankemmalla tolalla kuin perusfirmalla, joka joutuu investoimaan kalliisiin tuotantolaitoksiin ja hankkimaan lisää materiaaleja, jos myynti vetää hyvin. Toki, kuten analyytikko Atte Riikola huomautti minulle eilen, kun pallotteli hänen kanssaan teknoyhtiöiden kannattavuutta, näemme pörssissä vain ne näyttävimmät teknopupillit. Pörssin ulkopuolella on valtava läjä teknostartuppeja, jotka kyntää tappiolla. Vain harvahan onnistuu lopulta horjuttamaan vallassa olevien yhtiöiden asemaa. Näiden suomalaisyhtiöiden kautta kerrottu tarina digitaalisen bisneksen voittokulusta on vain osasyy pörssiyhtiöiden parantuvaan kannattavuuteen. Palataan takaisin maailman suurimman markkinapariin Jenkkeihin. Teknologiayhtiöt edustavat alati suurempaa osaa pörssin koko tuloksesta Yhdysvalloissa, mutta kuten aiemmin todettu, kaikkien alojen kannattavuus on parantunut vuosien varrella. Se näkyy myös koko kansantalouden tasolla niin, että yritykset pystyvät kaappaamaan alati isomman osan BKT:stä itselleen voittoina. Tässä kuvassa näette yhdysvaltalaisyhtiöiden voittojen osuuden suhteessa maan koko talouteen. Se sinkoilee nyt ennätystasoilla. Tästä tulospotista pörssiyhtiöt tekevät käsittääkseni leijonan osan. Syitä tälle kehityskululle on arvailtu useita. Yksi nosto on, että työntekijöiden osuus koko talouden piirakasta on laskenut, kuten vaikkapa tästä käppyrästä näkee. Näin on tapahtunut Yhdysvalloissa kuin monissa muissakin länsimaissa. Se voi implikoida, että yritykset lusikoisivat suhteessa työntekijöihin aiempaa suuremman palan herkkua itselleen. Tämä liittyy muuten hieman myös kärjistyvään taloudelliseen eriarvoisuuteen. Kävi viime videolla läpi, miten se mahdollisesti painaa korkoja ja buffaa osakkeita. Laita linkin kuvaukseen alle video, jos et ole vielä katsonut. Tämä McKinseyin tutkimuspaperi on 2 vuotta vanha, mutta siinä arvioidaan, että merkittävimpiä syitä työntekijöiden osuuden laskuun on suotuisat talousbuumit etenkin syklisillä sektoreilla. Globalisaatio, heikompi palkkakehitys, automaatio ja ammattiliittojen heikentyminen selittävät kehityskulkua myös. Toinen seikka yritysten kannattavuuden parantumiseen on arvioitu johtuvan NS-supertähtiefektistä. Voittaja vie kaiken ilmiön jyllää ja talouteen pätee aina hyvin äärimmäisyydet. Tänä päivänä 10% maailman suurimmista yhtiöistä tekee peräti 80% kaikista tuloksista. Viimeisen 20 vuoden aikana voitot ovat keskittyneet entistä enemmän tähtiyhtiöille. Isompi kokoluokka tuo skaalaetuja, mikä parantaa kannattavuutta ja mahdollistaa pienempien kilpailijoiden imuroimisen pois tieltä. Kolmas seikka, mikä on hyvä tiedostaa, on hieman tekninen. Firmojen poistojen määrä on kasvanut jatkuvasti. Firmat siis aktivoi tavaraa taseeseen ja sitä poistellaan sieltä ajan kuluessa. NS Intangible Assets, kaiken maailman patentit, softa tai sitten ihan fyysiset IT-härvelit, kuten tietokoneet YMS, poistetaan nopeammalla aikataululla kuin tehtaiden koneita. Siten poistojen määrä kasvaa painaen laskelmissa sekä työntekijöiden että firmojen voittojen osuutta koko kansan tulosta. Eri alat myös konsolidoituvat ja tehostuvat. Monesti yksityiset pienet yhtiöt ovat tehottomampia ja palvelevat vaikka perheomistajien tarpeita. Sitten joku Borreon kaltainen pörssissä majaileva sarjayhdistelijä iskee paikalle ja virittää kannattavuuteen uuteen uskoon.
yhtiöidenkin tehokkuus kasvaa. Olen lukenut myös paljon argumentteja siitä, että kilpailu ei enää toimi yhtä hyvin kuin aiemmin. Sääntely on joko liian kireää, jolloin se estää uusia yrityksiä kilpailemasta vanhojen kanssa, tai riippuen siitä, kuka kritisoi ja vähän mistä näkökulmasta nämä heitetään, sääntely on liian lepsua ja kilpailuviranomaiset eivät pilko jättifirmoja. Ainakin jos firman kannattavuutta katsoo, niin huolimatta pörssiyhtiönä ainoasta puheesta kovasta kilpailusta se ei tunnu materialisoitua noihin lukuihin. Jos miettii näitä eri tekijöitä, kuten globalisaatio, digitalisaatio ja yritysten muuttuminen yhä pääomakevyemmiksi, niin on vaikea nähdä heti dramaattista muutosta asioiden tilaan. Globalisaatio ja taloudellinen integraatio on tosiaan ollut jo finanssikriisin jälkeen tikun nokassa ja tuotannon siirtäminen halvemman palkkatason maihin ei välttämättä enää ole samanlainen oikotie tulosylityksiin kuin aiemmin. Mutta digitalisaatio syvenee alati kiihtyvällä tahdilla. Tämä on äärimmäisen monimutkainen aihe, mutta näitä tekijöitä pallotellessa ihan ensimmäisenä tulisi mieleen, että pörssiyhtiötä uhkasi pitkän aikavälin rakenteellinen kannattavuuden romahdus ja paluu keskiarvoon, mitä monet varsinkin karhut povaavat. Ellei tietysti kilpailudynamiikka esimerkiksi viranomaisten suunnalta muutu tai jostain syystä esimerkiksi palkat lähde paljon aiempaa nopeampaan kasvuun. Yksittäisten yhtiöiden kohdallahan ei pidä tyydyttyä liikaa siihen, että erinomainen kannattavuus on selviö ikuisesti. Erityisesti teknologiayhtiöiden kanssa kannattaa muistaa, että silloin kun ne ovat kukkulan kuninkaita, ne kyllä vuolee kultaa, mutta teknologia kehittyy nopeasti ja matto voi lähteä jalkojen alta, kuten puhelin Nokialle surullisen kuuluisasti kävi. Myös taloussyklin vaiheet vaikuttavat kannattavuuteen rajusti ja nythän on supersuotuisa aika vuolla tuohta, kun talous kasvaa, mutta palkat ei ole vielä lähtenyt voimakkaaseen nousuun. Mutta jos mietitään näitä rakenteellisia pitkän aikavälin tekijöitä, ei paluuta keskiarvoon tosiaan välttämättä ole ihan heti oven takana. Ideas.fissä on tänään makron lisäksi muun muassa Excelin ja F-Securen yhtiöpäivitykset. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.